yksi siikakin. Kyllähän näiden kanssa ihan rantaa saattaa mennä. Siinä missä on ehjä, on heti vieressä aina. File koko kala, ei näistä savupönttöön näin pienistä ole. Väärä astia, se on verestetty. Ahvenen masuja. Justi ettei kolluta veneen noihin kiviin. Särkiparvi on siinä. Särkiparvi siihen on. Ja no ei se ole kuin 2 särkkiä. Loput on ahven. On purkkikalana hyvä, vaan niin tympiä perät, että kyllä nämä lokkeille nämä särjet mennä. Onpa hyvääkö. Sopivan kokosta. Ahven usein ongelmien nimessä lankoja suussa, mutta nämä on optimaali. Miten me sinut vapautetaan? Mistä päin nää oot mennyt? Tuolta noin. Noin nostan, niin pääsit. Oiko reppi? Mennäs mennä uudestaan vielä. Tekikö tuo reijän tähän lahuun verkkoon? Saatto se senkin tehdä. On siellä lähellä horisonttia. Yksi kalamies siellä on tuolla oikein kaukana. Jukka, se oli paljon verkkoja. Sillä voi olla käsitöitä vähän enäämpi kuin mulla. No, vähän vähäksi aikaa taas.